No apparent damage to the dorsal. Tempo päälle! Päälle, me ollaan mökkimyrs huomenna ja nyt on kansalle lähdetty livevideot sitten tästä näin. Ja Oudin pohjaan mennään huomenna. No Mikka, niin joku päin vittua, huomenna mulla ollaan mökkimyrs päällä. Ei mitään! Tempo päällä! Temppiä huomiselle! Joo, kiitos. Kato, kuuntele. Nyt tulee hyvä. Hienoa! Jee! Yeah. Yeah.